Niin tässä tosiaan niin sillä ei ole merkitystä, että näyttääkö avatari naapurin pojalta, niin kuin tässä etualalla oikealla, tai vaikka naapurin kissalta, joka istuu tuolla tuon naapurin pojan vieressä. Tärkeintä tässä tosiaan on se, että jokaisen avatarin takana on joku oikea opiskelija ottamassa osaa tähän luentoon. Ja luentoja voi mikä tahansa oppiaine pitää Second Lifessa. Hieman oppiaineesta riippuen, niin myös nämä mahdollisuudet vaihtelevat, miten Second Lifea voi käyttää. Mutta luennot toimivat millä oppiaineella tahansa. Ja näitä luentoja myös tehostaa näiden avatarien luonnolliset elkeet ja ilmeet. Eli mä voin ohjata mun avataria katsomaan jotain muuta avataria, jolloin mä tiedän, että tämä henkilö avatarin takana näkee, että mä katson sitä. Ja voi ehkä siitä päätellä, että mä haluan sanoa hänelle jotain. Ja se ehkä Second Lifen suurin mahdollisuus on tosiaan se, että me voidaan olla siinä samassa tilassa yhtä aikaa muiden kanssa ja olla vuorovaikutuksessa. Me nähdään, keitä muita siinä tilassa on, ja me myös tunnemme heidän läsnäolon siinä tilassa. Näille luennoille niin me voidaan tuoda videomateriaalia, me voidaan tuoda nettisisältöä, voidaan avata joku nettisivu Second Lifen sisällä, tai me voidaan näyttää kuvia PowerPoint-esitysten tapaan, niin kuin tässä ja nyt tehdään. Toinen mahdollisuus on todellisuuden mallintaminen. Eli me voidaan Second Lifen työkaluja avuksi käyttäen niin mallintaa jotain, mikä Second Lifen ulkopuolella voisi olla hyvinkin hankalaa tai ehkä jopa mahdotonta tehdä. Tässä kuvassa meillä on solun malli, kolmiulotteinen malli, sijaitsee Nature-julkaisun saarella. Ja täällä me voidaan koko ryhmä, koko luokka kerääntyä esimerkiksi tämän solun ympärille ja katsoa näitä solun kaikkia pieniä palasia ja ottaa joku niistä esimerkiksi lähempään tarkasteluun ja suurentaa sitä, keskustella siitä, koska me ollaan siinä samassa tilassa muiden kanssa. Me voidaan mallintaa tai uudelleen luoda, uudelleen rakentaa jotain historiallista, jotain mitä ei enää ole olemassa, ainakaan alkuperäisessä muodossaan, niin Stonehenge tässä kuvassa. Me voidaan viedä opiskelijat keskelle jotain historiallista tapahtumaa ja me voidaan jopa uudelleen näytellä se tapahtuma opiskelijoiden avulla. Tässä on, tämä paikka on Palomar-sairaala, joka avataan vuonna 2011, mutta nyt jo se on avoinna Second Lifessa. Eli tämän sairaalan tulevat asiakkaat voivat jo nyt tutustua tähän sairaalaan ja jopa antaa palautetta arkkitehdeille. Kertoa, että ovatko kaikki seinät oikeissa paikoissa, ovatko kaikki kyltit hyvin näkyvillä, löytääkö tässä rakennuksessa, näin poispäin. Mä olen joskus aikaisemminkin maininnut, että mä vielä edelleen odotan semmoista oikein kuningasajatusta, miten näitä kolmiulotteisia ympäristöjä voisi todella tehokkaasti käyttää. Kolmiulotteisia ympäristöjä, joissa myös ääni on kolmiulotteinen. Mutta
Tässä kuvassa niin tullaan mun mielestä jo aika lähelle kuningasajatusta. Eli tämän paikan nimi on Virtual Hallucinations. Ja tämän tilan, tämän rakennuksen sisällä niin voidaan kokea todellisuus sellaisena, kuin 2 skitsofreniaa sairastavaa potilasta ovat kertoneet tämän talon rakentajille, että he kokevat todellisuuden. Eli tuo lattia voi muuttua taivaaksi, tekstit näissä julisteissa tuolla seinillä voivat muuttua, kirjaimet vaihtavat järjestystä ja muodostavat jotain uusia sanoja. Ja mä olenkin aika varma, että jos tähän tilaan tuotaisiin ryhmää sairaanhoitoalan opiskelijoita, niin he varmasti saisivat paremman käsityksen siitä, mitä skitsofrenia on, minkälainen se todellisuus skitsofreniaa sairastavalla potilaalla on, kuin jos he lukisivat saman jostain artikkelista. Yhteistyö on hyvin tärkeä ominaisuus Second Lifessa. Me voidaan yhdessä olla samassa tilassa ja keskustella tai rakentaa jotain, tehdä ryhmätöitä. Koska me voidaan avata nettisisältöä Second Lifen sisällä, niin me voidaan jopa työstää jotain wikiä suoraan Second Lifen kautta. Eräs hyvä esimerkki yhteistyöstä on myös Edu Finland. Edu Finland on hanke, se on yhteistyötä, se on paikka Second Lifessa, jossa Second Lifen opetusmahdollisuuksista kiinnostuneet opettajat pääsevät helposti kokeilemaan ja oppimaan, miten tätä uutta virtuaalista ympäristöä voidaan käyttää. Itseohjattu oppiminen on myöskin eräs tärkeä ominaisuus, jota voidaan käyttää. Eli me voidaan luoda jonnekin tilaan, niin kuin tässä on Ohion yliopiston luonut koko yhden kurssin luentosarjan videoskriineille. Tokihan me voidaan laittaa nämä videot suoraan jollekin nettisivullekin, mutta kun ne on Second Lifessa, niin opiskelijat voivat tulla yhtä aikaa tähän tilaan ja katsoa tuota videota yhdessä. He voivat pysäyttää sen videon ja keskustella sen videon tai luennon sisällöstä yhdessä, koska he ovat siinä samassa tilassa. Ja jatkaa luennon seuraamista, kun ovat valmiita. Voidaan myös käyttää tätä kolmiulotteista tilaa hyvin monipuolisella tavalla. Tässä on mallinnettu öljyonnettomuus ja mitä kaikkia sen vahinkojen korjaamiseen liittyy.